käytännössä meillä on ollut Teamsissa tapaamisia, jossa me ollaan kuunneltu asiantuntijoita ja päästy yhdessä pohtimaan ja keskustelemaan niistä aiheista, mitä on ollut pinnalla. Käytännön tekemiseen on tullut semmoista linjakkuutta ja paljon uusia ideoita tuonne somen puolelle. Esimerkiksi ollaan menty TikTokiin tekemään hauskoja videoita sukset jalassa. Mä suosittelisin urheiluliiketoiminnan koulutusta urheilijoille ja urheiluseuroissa työskenteleville, koska se auttaa viemään sitä toimintaa eteenpäin monella tasolla.